Helsinki, 1994. Everything was quiet in this small harbor town, which was inhabited by workers and only known for its ships and paper mills. The townsfolk were blissfully ignorant of the fact that they would spawn 4 young men who would revolutionize pop music as we know it. Niin, me oltiin vaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Oltiin vaan 4 kaverusta, jotka halusivat tehdä yhdessä musiikkia. Ei siinä mitään sen kummallisempaa kemiallista kaavaa ollut. In the early winter of 1994, a small record company, Pekka Productions from Helsinki, had come to the end of the road. Their previous commercially successful act, the Singing Parachutists, had split as most of the members had died. Now the company was inactive. So Pekka Productions decided to have an audition. The idea was to find new talent. Mä oikein tiedä, mitä mä etsin. Määrättyjä visioita ehkä oli. Mut kun mä näin nämä 4 nuorta kaveria, se oli kaikki poikkeuksellista. Valtava energia. Se oli porukka, jossa jokaisella oli oma imago jo. Summertime. Se kemia oli ihan eittämätön. Mun mielessä syntyi ennen kuulumaton ajatus. Perustaa 4 nuoren miehen yhtye. Bändi. No niin. Tervetuloa, morjes. Päivää. Niin, ihan aluksi varoitan tästä kamerasta. Älkää näkö kipsiä, se on dokkaria varten. Tämän vision lopputuloksena oli tää koetilaisuus. Ja yllätys, tää bändi, joka menee maailman huipulle, olette te. Siis kuka meistä pääsee siihen? Kaikki te 4. Jokainen teistä muodostaa poikabändi. Ja voin sanoa, että teidän rahahuolenne, tulevaisuusongelmanne, kaikki tämmöiset on ohi. Ja kirjoitatte ihan siihen viimeiselle riville aika selkeästi se oma nimi. Voi olla selvennys, mutta tuskin teillä on niin monimutkaisia ne. Mulla tuli mieleen se kysyä, että minkä tyyppistä musiikkia me niinku tehdään tässä? Erittäin hyvä kysymys, mutta palataan siihen, kun olet kirjoittanut paperin alle. Musiikkibisneksessä musiikilla on määrätty osuus, mutta joka tapauksessa kaikkein tärkeintä on imagot. Teille on tärkeää luoda jokaiselle oma persoonallinen olemus, tyyli. Jane on sä oot räiskähtelevä ilopilleri, semmonen hölmöilijä. Ilopilleri. Kyllä. Jukkahan on taas väkivaltainen, katuuskottava, semmonen valokuvaajien hakkai, sinä joo. Väkivaltainen. Okei, ja sitten täällä on Rönnyä. Sinä joo. Joo. Karismaattinen, älykäs. Ei nyt mä sotkin, sori. Pet Fahim. Johtaja, karismaattinen, älykäs, filosofinen, oikein syvältä luotaava. Sanotukset tulee sulle, ilman muuta. Ja siinä näet olikin. Siis nyt ja siis... Ai niin, siis mun jäi nyt veksi tästä kokonaan. Joo, sulle ei löydy mitään. Sori vaan. Mä oon pahoillani. Joudun sanomaan näkemiin. No ei, oli ihan kiva tavata vaan. Moi. Hei, Teresalo on hyvä idea. Istupas vielä alas.
Etninen vähemmistökaverit, hei! Se oli aivan upea idea. Se sopi mulle täysin. Mä vaadin sitä itse asiassa. Ja eikä se ollut pelkkää joku naaman väri, tukan väri, tällaista kaikkea bla bla bla, vaan se oli myöskin sielu. I feel your heat burning next to my body. Next to my body. I feel your blues turn to party. Oh, you took me into a place where I belong. I am no boy no more, I'm strong. Whoa! Boy, easy game. Being a girl, you know, is just the same. Turning to a man is so hard for me. En mä osaa näitä sanoja vielä. Tää katkes koko... Tää katkes tää... Selvä juttu. Anteeksi, mä en kuulu. Katkes taustamusa kokonaan. Joo, niin oli tarkoituskin. Hetken räppis vielä mennyt. Ei se mennyt ollenkaan, mutta eihän tää ollut mikään... Se on äänitetty aikoja sitten. Eikö tää laulu? Niin. Se on valmis. Otettiin valokuvia. On hyvä. Joo, tämmönen kokonaisuus. Tosi hyvä. Saisiko ostaa jostain tän levy? Onks tän? Ei, Teresa. Annappa. Tässä. Jokaiselle tulee oma kappale. Valitaan. In July 1994, Pekka Productions put out a promotional single from the Joy Boys. It was sent to DJs, clubs, and radio stations. The company's marketing division wanted to find out what kind of target audience the Joy Boys had. The results surprised everyone. Meillä on tällainen pieni markkinatutkimus tehty teidän promosinkusta, ja se on saavuttanut valtavan suosion. Erittäin positiivisen myönteisen suosion määrätyissä alakulttuuridiskoissa. Että on imagon vaihto edessä. Hei, kaverit! Tää promosingle on noussut 3 valtakunnallisen radioaseman listan kärkeen. 2 on nousussa. Nyt tulee lukin vaihto takaisin entisen. Yes! On the 23rd of August in 1994, the Joy Boys' debut album, Boy Area, was issued. The band had then been together for only 6 months. They had not performed in public yet. Nevertheless, the Joy Boys took Finland by storm in just a few weeks. Okei. No niin. Hei. Pointer. Tiedä, mutta olihan se, kun sä ekaa kertaa meet, niin naiset kiljuu siellä. Sä tuut siihen lavalle ja kyllä se meni niinku far out niinku siitä, mitä me osattiin odottaa. After their first ever show at the Star Arena, nothing was the same. I want to touch you deep inside. I'm feeling great. Mutsille sen verran vaan, että ruokarahaa ei tarvitse enää lähetellä. ja Maikka, sä nyt et varmaan tällaisia ohjelmia yleensä kattele, mutta saisinko me viikon vielä vapaat koulusta? Go.
Now, being a boy is an easy game, and being a girl, you know, is just the same. You know, turning to a man is so hard for me. Please show it to me, like as I want to see. I need to find in, so you show me your door. I just can't stop, I want more and more. Used to be a nobody, I used to be a boy. I'm the Joy Boys. The Joy Boys. The Joy Boys. The Joy Boys. In a short time, the Joy Boys had broken all music biz records, but the world had seen nothing yet. Sing it! Joo, siis se kaikki yhtäkkinen suosio ja huomio, se oli ihan tyrmistyttävää, mutta kuitenkin se jätti semmoisen niin kuin tunteen jostain aivan uudenlaisesta vastuusta. Mä sanoisin, että silloin meidän untuvikkoaika oli ohi. Että oli niinku se kuoriutumisen hetki. All right. Nyt on aika muuttaa imagoa. Pannaan yhteinen kokonaisimago vek ja persoonallinen look jokaiselle. Sen jälkeen pakollinen, tää on must. Tällainen hyväntekeväisyyslevy, jossa olisi vaikka viulutausta. Joo, viulutausta on erittäin tärkeä. Idea tälle hyväntekeväisyyslevyn kohteelle syntyi hyvin välähdyksenomaisesti. Mä kävelin tuollaista Mukulakivikatua ja ajattelin, että kylläpäs on löydetty luonnosta paljon just sopivan kokoisia kiviä siihen Mukulakivikatuun. Kunnes mä yhtäkkiä tajusin, että eihän tää ole luonnon kiveä. Että tää on ihmiskäden tuotetta. Että tää on muotoon puristettua luonnon kiveä. Silloin kyllä rouvas syvältä, että onko tää tosiaan näin, että asialla on pakko tehdä jotain. No stone hard enough to stand the pain. No stone soft enough to cry. Don't break the stones, don't make them turn to sand. Think about it. Time to save the stones. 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 Se, miten kiveä kohdellaan, se prässätään uuteen muotoon, viedään pois, kuljetetaan ja rouhitaan, jauhetaan hiekaksi. Se on väärin. Ihminen panee kiveä pieneksi palasiksi tuonne katukiviksi ja hiekaksi, niin ei sitä saa kiveksi enää koskaan uudestaan. Kivi on kerran pantu hiekaksi. Kaikki kivinen planeetta. Yhtäkkiä se on hiekkainen planeetta. Planeetta pyörii keskipakossa, voimaan heittää hiekan pois. Mitä meille jää? Musta aukko. Tämä on hyväntekeväisyyslevy. Minne menee kaikki rahat? Joo, kaikki rahat menee kaivosyhtiöille. Me ollaan lähetetty kaikki tää levyn tuettu kaivosyhtiöille, että ne vois lopettaa toimintansa ja elää silti hyvin. The Joy Boys had undoubtedly peaked, but nothing warned us about the big tragedy that was waiting around the corner. Joo, loppuvaiheessa musta alkoi tuntua siltä, että mä oon ikään kuin bändin vanki. Mutta nyt oli aika tehdä oma ratkaisu. Ja toteuttaa omia musiikillisia kunnianhimoja, jotka Joy Boysissa sivuutettiin. Niin. Reni, mitä tämä tarkalleen tarkoittaa? No se tarkalleen tarkoittaa soolouraa. Rennie's solo venture was not the success he had hoped for, and he rejoined the lineup after just 1 month. Rennie returned at a very decisive moment as an important event made the band change its course completely. Meillä oli meneillään aivan tavallinen yhtyekokous, joka sitten venyessään sai meissä aikaa oudon vaikutuksen. Tämä kokous oli jatkunut useita päiviä. Ja sit joku oivalsi sen, mikä se juttu oli. Kymmenen 12 pannullisen jälkeen rupesi yhtäkkiä vaan niinku sumenet, tiiätsä. Silleen, että niinku
ei me nukuttu enää, ei me nukuttu aikoihin. Mä en edes tiedä, miten pitkät sessiot siinä meni ilman silmällistäkään. No mä olin kyllä kuullut kofeiinin vaikutuksesta, mutta en ollut koskaan itse kokeillut. Kukaan meistä ei ollut. Ja se valvominen, niin kyllä se aukasi silmät ihan kirjaimellisesti huomaamaan sen, että ei tarvitse pitäytyä missään perinteisissä soittimissa. Mistä tahansa lähtee. The unexpected effects of coffee caused a revolution in music. After Vosta's loss, Oxford's Triest, popular music was never the same. Tätä materiaalia läpi mennään tavallaan se, että niin kerroksesta tavallaan isä, poika, äiti. Tuossa levyssä pyritty saamaan kaikki spaceit, koko tasot, suunnat ja exteriori, interiori. Se koko se woo man, se yes, it's very good, yeah. Yeah, man. Ensin oltiin, että kitara, mikä tekee aina kitara, no se tuo seinä, niin pom, tai sitten patterista otin Kyllähän se kahvivaihe jossain vaiheessa meni vähän överiksi. Se oli virhe, mä en itse edes muista niistä ajoista mitään. Kuitenkin se aukaisi mulle sen portin löytää se uuden projektin. Idea tuollaisesta teemakonsertista ennätysmäärälle yleisöä oli kytenyt meidän mielissä jo pitkään. Ultimaali rock-opera, joka lopettaa muut rock-operat. Viime kädessä se suuri idea oli sitten muu, koska mä oon näistä jätkistä ollut kyllä aina se urheilu siinä. The rock opera We Can All Score also broke many records. The show was broadcast live via satellite to approximately 3.5 billion people in more than 200 countries. No one knew this was to be the last Joy Boys public appearance. Kyllä se oli niin iso juttu, niin huikea sessio, että sen jälkeen oli kyllä todella tyhjä olo. Alkoi kyselemään kaiken tarkoitusta. Me alettiin koko ryhmän kanssa etsiä enemmän niin kuin sanomaa muodin sijaan. Oh Lord, I'm no boy no more. Oh Lord, I'm no boy no more. Tämä ei ole mikään kokeilu, tämä ei ole mikään oikku. Niin. Kyllä se on myönnettävä, että kyllä se oli ihan pelkkä kokeilu tai oikku, että kyllä se hylättiin sitten yksimielisesti hyvin nopeasti. Me myös ymmärrettiin se, että jos me halutaan päästä musiikillisesti yhtään eteenpäin, niin meidän on otettava muutama askel taaksepäin. Palattava takaisin juurille, omille juurille. Oltiin käyty läpi ne ruljanssit, levyn tekeminen, valtava julkisuus. Kaikki mitä liittyy tähän kevyeseen musiikkiin, niin yhtäkkiä me kaivattiin sille vastapainoa ja se oli tää äärimmäinen asketismi. Se ei sillä hetkellä ollut meidän juttu. Niihin aikoihin me alettiin erityä toisistaan. Jokaisella oli kaikkia omia projekteja. Kyllä me kaikki vaistottiin se, mitä oli tulossa. Niihin huhuihin, joiden mukaan The Joy Boys olisi hajoamassa, vastaan, että ei. The Joy Boys hajottaa itse itsensä. Ja syy siihen on se, että The Joy Boys on saavuttanut kaiken, mitä pop-yhtye voi saavuttaa. Ja semmoista rahasummaa ei ole, joka saisi meitä enää yhteen. No, miten suhtaudutte saamaamme tietoon, jonka mukaan The Juicy Product tarjoaisi teille 113 miljoonan levytyssopimusta? Anteeksi, paljonko? 113 miljoonaa. Onko tämä nyt faktatietoa? Kyllä. Olihan se comeback itsestään se. Just totta kai. Sitä on ihan turha väittää vastaan. Eläkkeelle. Niin ei se tunnu niin oikealta vielä tässä vaiheessa, kun kuitenkin vasta 19.
Alussa saakka päätettiin kyllä, että tässä konsertissa yritetään päästä takaisin siihen tekemisen iloon, mikä meillä oli jossain vaiheessa ollut, mikä oli kadonnut tässä vuosien myötä. Et kaalataan läpi meidän ura taaksepäin ja katsotaan, missä kohtaa meillä oli hauskaa, missä kohtaa kullakin oli hyvä fiilis ja ottaa se takaisin, tehdä se ja yrittää löytää se tekemisen ilo taas. Oh boy, I'm no boy no more. Oh boy. The Joy Boys' frantic new style hit the bullseye. They were now more popular than ever. They returned on stage with a massive world tour. The Joy Boys go Negro spiritual. But that, as they say, is another story. Once in a lifetime. Miksi tää on eri värinen tää viereinen nappula, mutta tää on sama ääni? Cause you know everything what we can do. 1, 2, 3, like this, man. I feel your heat burning next to my body. Siis meidän ekan levyn kappaleet, ne oli siis hyvin yksinkertaista, aivan basic tavaraa. Mut sit me ruvettiin miettimään, että hei, tänne jutun voi tehdä myöskin toisin, jos haluaa. Ja me ruvettiin kokeilemaan, no, se voi ottaa myöskin täällä. Näin, tää on täysin sama sointu. Näin. And it's so hard for me, please show it to me, like as I want to see. I'd like to find it, so you show me your door. I just can't stop, I want more and more. Et älkää uskoko koulukirjoja, että on niinku eloton materiaali ja elollinen. Et kivi tuntee ja kivi itkee. Kattokaa patsaita, kivi itkee vihreä. Tietenkään voida tietää vielä, mitä kaikkia sääntöjä tähän kuuluu. Voidaan opetella, antakaa meille aikaa. Tärkeintä, että meillä on rauha. Rauha on tärkein. Heikinen rauha. Turpakin. You took me into a place where I belong. I am a boy no more. I'm gone. Je ne regrette rien.